stood and bled in the hall, watching it all and the mess that it left on the floor. If I gave you less, would you want me more? And you could have said anything. Kiitoksia. Ja hei, lämpimästi tervetuloa mun päättökonserttiini. Tämän konsertin nimeksi on valikoitunut Endings and Beginnings. Sen takia, että suurin osa näistä biiseistä, mitä me tullaan tänään teille esittämään, kertoo mulle sellaisesta aikakaudesta mun elämässä, joka on nyt päättynyt, ja samalla uuden alkamista. Me tullaan esittämään teille enimmäkseen mun omaa tuotantoa ja lisäksi muutamia mulle muita merkittäviä lainattuja biisejä. Me tullaan myös käymään välillä aika syvissä vesissä tämän konsertin aikana, mutta myöskin sellaisia valonpilkahduksia tulee löytymään täältä. Ihanaa, kun olette täällä, ja ihanaa myös teille, jotka olette siellä striimin kautta katsomassa. Äskeinen biisi oli Noah Cyrusin I Burn LA Down. Seuraava biisi on yksi mun vanhimmista biiseistä, nimeltään Same Old Skies. Same old scenes, I wonder why.
Sitten seuraavaksi meidän ihanat jousisoittajat tulet paikalle. Ja mulla on itsellä sellainen henkilökohtainen suuri rakkaus biisejä kohtaan, joissa on paljon jousisoittimia. Ja nyt pääsin toteuttamaan unelmaani, nimittäin esittämään seuraavaksi kaksi jousipainotteista biisiä. Ensimmäinen biisi on sellaiselta artistilta kuin Gabrielle Aplin ja nimeltään Panic Chord. Seuraavaksi mä voisin esitellä meidän jousisoittajat. Elikkä ykkösviulusta meiltä löytyy Kati Rautaoja. Kakkosviulusta Anni Gustafsson. Sellosta meiltä löytyy Liisa Tynkkynen. Vielä pieni erityismaininta meidän sellististä. Hän tuli alle vuorokauden varoitusajalla tuuraamaan, niin
hänelle vielä apiksit siitä. Ja seuraava biisi on sellainen biisi, joka on julkaistu viime marraskuussa. Tämä on yhden mun ystävän tekemä biisi. Ja se kolahti muhun heti, kun mä kuulin sen ekan kerran. Ja mulle tuli melkein heti sellainen olo, että mun on pakko saada tehdä tästä coveri. Ja nyt me esitetään se teille. Ja tämän biisin nimi on Mustelmilla. Kasvan uutta sinusta pois. Laulan uuden sävelmän unohtaa. Äsken jäi vielä mainitsematta, että tämän biisin tekijä on siis nimeltään Lilja. Mutta sitten, ennen seuraavaa biisiä, mä esittelen meidän taustalaulajat. Elikkäs Nea Hänninen. Ja Mariamme Siisei. Muutama sananen tästä seuraavasta biisistä, ennen kuin aloitetaan. Tämä seuraava biisi
on sellainen, jota mä oon kuunnellut niin kuin repeatillä kaikista eniten viimeisen 2 vuoden aikana. Ja tämän biisin alkuperäinen esittäjä ja yksi tekijöistä Ash nimeltään on kirjoittanut tämän biisin alun perin siitä, miltä äärimmäinen paniikkikohtaus voi tuntua. Ja hän on liittänyt tämän fiiliksen tarinaan sydänsurusta ja eroamisesta. Mä jotenkin koin jo heti, kun mä kuulin tämän biisin ekan kerran, että mä pystyn niin kuin samaistumaan noihin fiiliksiin ainakin jonkin verran. Joten sen takia se varmaan kolahtikin niin lujaa. Tämän biisin nimi on Shower with my clothes on. Sell your soul, turn 15 into 60 little minutes or more time, till you forget you're alive. Would you take it all back now that privacy's a luxury you can't afford to have again? If you want any friends, wish that something made sense. Wish I wasn't a man. Seuraavaksi me jäädään Matildan kanssa tänne kahdestaan hetkeksi aikaa. Ja tämä seuraava biisi on itse asiassa mun uusin biisi, jonka mä tein tuossa about kuukausi sitten biisin kirjoituskurssilla. Tämä on siinä mielessä aika spessu biisi, koska mä oon tehnyt tämän biisin mun parhaalle ystävälle Auroralle. Ja tämä on sellainen niin kuin tsemppibiisi ja toivon, että ehkä joku muukin voisi löytää tästä biisistä sellaista tukea ja lohtua. Ja biisin nimi on Mä sun kanssa oon. Thank you.
monta kertaa. Oon saanut sulle sanoa, sä et ole yksin. Oot aina turvassa, oot mun luona. Aina turvassa, kuinka monta kertaa. Sain sulle sanoa, sä olet kaunis. Et hän sitä unohda, sä oot mulle aurinko. Se valo joskus hukassa vaan on, vaikka maailma joskus liikaa on. Ja haluaisit mennä piiloon, vaikka sua joskus ahdistaa. Sä turvassa oot. Mä sun kanssa oon. Kuinka monta kertaa sait mulle sanoa, sä olet vahva ja niin hiton rohkea, oot mun luona. Aina turvassa, kuinka monta kertaa oot ollut mulle tukena, aina kun mä soitan, oot siellä valmiina. Kukaan muu niin paljon uskonut ei oo. Mä sua rakastan, mun pikku aurinko. Vaikka maailma joskus liikaa on. Ja haluaisit mennä piiloon, vaikka sua joskus ahdistaa. Sä turvassa oot. Sun kanssa oon. Maailma joskus liikaa on, haluaisit mennä piiloon, vaikka sua joskus ahdistaa, sä turvassa oot, vaikka maailma joskus liikaa on, ja haluaisit mennä. Sun kanssa on. Sun kanssa on. Odotetaan, että bändi pääsee lavalle, niin mä pääsen esittelemään heidät teille. Aloitetaan meidän kosketinsoittajasta, Matilda Auvinen. Sitten meiltä kitaroista löytyy
Oskari Hanhijoki. Samuli Koivisto. Passosta Vanilja Paananen. Rummuissa Henrik Färm. Nyt mennään pikkasen erilaisiin tunnelmiin ja meininkeihin. Seuraavaksi kans yksi mun vähän vanhemmista biiseistä, tai aika paljonkin vanhemmista biiseistä. Mä oon tehnyt tämän biisin aikoinaan ystäväni kanssa, joka on nimeltään Emil Lilkung. Ja biisin nimi on Explanation. Sometimes I feel like the world I used to know spins me so fast, and I can't keep up with the speed of it, baby. Your time is running out. If you don't try to keep up with the speed. One day you said to me, give me an explanation, give me an explanation, 'cause I don't get a word you say, so give me an explanation. Sometimes it seems you don't listen to a word I say. There you are, begging for an explanation. This time don't say to me. Thank you.
Kiitos. Tätä oli kyllä, tai tätä on aina hauska vetää, mutta varsinkin nyt oli tosi hauska vetää tämä. Seuraava biisi on yksi mun uusimmista biiseistä. Tai mun ja ystäväni Elli Astikaisen tekemä biisi on siis kyseessä. Ja tämä on henkilökohtaisesti mulle ehkä tärkein tai yksi tärkeimmistä biiseistä, lempparibiiseistä. Ja tämä on myös ihan ensimmäinen biisi, johon olen tehnyt oman jousisovituksen itse. Ja olen tosi innoissani siitä, että pääsemme esittämään teille tämän. Biisin nimi on Kiiltokuva. Sä haluut luurankosi piilottaa, jotta sua ei tarvitse saada itseäsi kohtaamaan. Pintaa puhtaammaksi kiillottaa, jättää alle kaikki ne puolet, jotka sua satuttaa. Ja sä luulit, ettei kukaan näkis lävitsesi ollenkaan. Vaikka kaikki epävarmuus susta läpi aina paistaa. Kun sä tiedät, miten käyttää sun vetovoimaa. Ja sä luulet, että kaikki täällä sut haluaa. Sulle elämä on vaan elokuvaa. Koetat saada muut ulkokuoreen ihastumaan. Ehkä joku päivä tajuut, ettei kukaan haluu pelkkää kiiltokuvaa. Kun alat menneisyyttäs avata, et silloin kaikkia kohti tahtoisi. Valmis mitä odottaa. Pelkäät, että sun tarinaa täällä tuomitaan. Ja sä luulit, ettei kukaan näkis lävitsessä ollenkaan. Vaikka kaikki epävarmuus susta läpi aina paistaa. Sä tiedät, miten käyttää sun vetovoimaa. Ja sä luulet, että kaikki täällä sun haluaa. Sulle elämä on vaan elokuvaa. Koetat saada muut ulkokuores ihastumaan. Ehkä joku päivä tajuu, ettei kukaan haluu pelkkää kiiltokuvaa. Kaiken pakettiin, annat kaiken, vaan olla niin. Lukun laitat tiukasti kiinni, kanteen liimat. Ja sä luulet, että kaikki täällä sun haluaa.
Kiitos. Huhhuh, nyt on kyllä sydän aika täynnä tällä hetkellä, kun pääsee vetämään tällaista musaa. Ja ihanaa. Seuraavaksi jäätiin taas matunkaa tänne kahdesta. Vedetään myös yksi taas vaihteeksi vanhempi biisi. Tämä on semmoinen mun tekemä biisi, joka on ollut mulle vähän sellainen, että mä en oikein tiennyt, että tykkääkö mä tästä oikeasti vai en. Ja mä oon siis tehnyt tämän biisin 8 vuotta sitten, eli mä olin silloin 20. Ja silloin, kun mä tein sen biisin, niin ne sanat jotenkin vaan tuli jostain mystisesti. Ja musta tuntui tosi pitkään, että mä en tiennyt oikeasti, että mistä mä tässä biisissä puhun. Tai mä en ollut vielä kokenut sitä tarinaa, mistä tämä biisi kertoo. Ja ehkä sen takia mä myös en pitänyt siitä biisistä silloin. Mutta nyt tässä vuosien varrella olen kokenut tämän tarinan. Ja ehkä sen takia tästä on nyt tullut yksi itselle tärkeimmistä biiseistä myöskin. Ja osa tuntee tämän biisin nimellä Lehdet lentää, mutta itse kutsun sitä nimellä Jos sut saisin takaisin. Tullutkaan mua pelastamaan.
jos sut saisin takaisin. Niin. Ja niin. Siinä kohtaa konserttia, että on tullut viimeisen biisin aika, mutta sitä ennen haluaisin kiittää muutamia henkilöitä tämän konsertin mahdollistamisesta. Mutta ensinnäkin kiitos teille yleisölle täällä sekä striimin puolella. Sitten kiitos meidän ääniteknikolle, kiitos valot, striimi, koko mediatiimi ja kiitos bändi, kiitos ihan hirveästi. Ja sitten vielä kiitos muutamalle lauluopettajalle. Kiitos Suvi Uura. Kiitos Tanja Salonen. Kiitos mun pitkäaikaisin lauluopettaja Jenni Sturbakka. Ja mun ensimmäinen lauluopettaja Natali Lintala. Sitten vielä totta kai kaikki ystävät, kaverit, koulukaverit, kiitos teille. Ja kiitos perhe, kiitos isä, äiti, erityiskiitos siskolle Roosalle. Roosasta vielä sen verran, että Roosa on tukenut mua niin kuin no läpi elämän, mutta erityisesti kun ihan tässä muutama vuosi sitten vielä mulla oli sellainen fiilis, että musta ei ole oikein mihinkään ja että musta ei ole varsinkaan muusikoksi. Ja, niin mulle jäi tällainen hassu muisto mieleen, että Roosa joskus pisti mut hyppimään X-hyppyjä ja samalla kehumaan itseäni yltäkylläisesti kehulla, johon en itse vielä uskonut silloin, mutta
Ja en tiedä siis, mihin nämä X-hypyt liittyy. Roosaka ei vissi muistanut kysyä häneltä vähän aikaa sitten, mihin nämä liittyy. Mutta anyway, se toimi, koska täällä ollaan. Ja mä oon kohta valmis muusikko. Mutta nyt sen viimeisen biisin pariin. Tämä vikabiisi on tehty opat vuosi sitten myös Elli Astikaisen kanssa. Ja tästä biisistä olen kaavailemassa mahdollisesti mun ensimmäistä julkaistavaa sinkkua. En vielä tiedä tarkalleen milloin, mutta toivottavasti tuossa joskus syksyn aikana pääsisi äänittelemään. Tämän biisin nimi on Kuudes aisti. Meistä kaikkein kaukaisin, sen vaikutuksen tunnen välillämme vieläkin. Ehkä päästin susta irti liian aikaisin. Nyt kaipaan sylis takaisin. Liian monta vuotta koitin meitä pelastaa, mut se vaan taisi tätä tilannetta pahentaa. Turha jäädä toisen ihmisen näin roikkumaan. Olispa tää helpompaa, mitä mä sitten teen? Joku tunne vie mua edelleen. Parempi lähtee nyt, jäädä kiinni entiseen. Perään huutelee, en tiedä minne meen. Otan
kiva, kun pyysitte meidät takas. Tämä on oikeasti meidän vikabiisi, ja tämä on ehkä tämän setin ainoa edes vähän tunnettu biisi jollekin. Ja biisihän on James Bayn Hold Back the River. See what you